Minkä takia mulla oli tosi tärkeää oppia ruotsia, kun mä muutin Ruotsiin, vaikka ruotsalaiset tosi mielellään kyllä puhuu englantia, oli se, että mä koen kuitenkin, että jos on yhteinen kieli ja jos sä puhut sitä tarpeeksi hyvin, niin se antaa ihan täysin erilaisen yhteyden ihmisiin. Ja mä muistan itse asiassa, kun mä olin asunut Ruotsissa ehkä vuoden ja mä istuin ystävien kanssa baarissa ja puhuttiin ruotsia ja joku heitti jonkun läpän, minkä mä tajusin, ja se oli ruotsiksi. Mä muistan sen hetken niin selkeästi, että nyt mä olen niinku päässyt sille levelille, että mä ymmärrän huumoria ruotsiksi. Ja siinä vaiheessa mä myös tajusin tai koin paljon vahvemman yhteyden näihin ihmisiin. Mä oon tosi kiitollinen siitä, että mulla on paljon ystäviä Ruotsissa ja ruotsin kielen osaamisen kautta myös paljon ystäviä muissa Pohjoismaissa.